No niin, tervetuloa vain Matsalla Petterin kanssa videon pariin. Ja tässä on nyt ideana semmonen vähän erilainen formaatti, eli vähän niin kuin tämmöinen suoratoistotyyppinen. Eli mä en lähde koskaan näitä videoita mitenkään erityisemmin editoimaan ja valitsemaan niitä parhaita hetkiä, vaan ihan vaan tämmöistä niin kuin jutustelua, niin kuin oltaisiin yhdessä nyt vaikka jossain kahvipöydän ääressä ja juotais kupposet matsaa. Niin tämmöisellä formaatilla ajattelin nyt lähteä teille kertomaan vähän täältä Japanista lisää uutisia. Katsotaan, että kuinka usein mä nyt tätä rupean tekemään, mutta että ainakin nyt aluksi aloitetaan semmoisella silloin tällöin tyylillä, mutta tosiaan tervetuloa siis Matsalla Petterin kanssa. Ja nyt ensimmäinen video kun on, niin käydään vähän semmoista tilannekatsausta läpi, että mitä meille kuuluu tänne Japaniin nyt tämän viimeisen syksyn aikana. Ja katsotaan, miten tämä lähtee tässä kehittymään, että tämä on nyt sillä formaatilla, että mä oon tässä aina niin kuin mukana ja sitten saa nähdä, että tuleeko tähän sitten ehkä joitain muita lähettejä joskus kylään, että ainakin nyt vaimoni tulee sitten joskus käymään, mutta katsotaan, miten tämä tästä lähtee liikkeelle. Mutta mennään eteenpäin, niin ihan ensimmäisenä siis maaliskuussa siis meillä kielikoulu loppu, eli 2 vuotta Japanissa tuli silloin täyteen ja sittenhän me oltiin täysin valmiita, että nyt se työ voi sitten alkaa, tai no ehkä alkeet oli valmiita. Mutta tosiaan sitten me lähdettiin saman tien Suomeen uudestaan, eli oltiin sitten huhti-heinäkuu Suomessa ja siinä oikeastaan se viimeinen heinäkuu olikin vielä semmoista aika menevää aikaa, että Joana oli riparilla tanssiopettajana ja yhtenä vetäjistä ja mä olin sitten kiertämässä lähinnä meidän tukiseurakuntien ripareita ja kertomassa vähän, että mitä me täällä Japanissa tehdään. Ja sitten tosiaan elokuussa, kun me palattiin tänne Japaniin, niin kun Suomessa alkoi niin tämä leirikesä rauhoittumaan, niin sitten Japanissa taas se alkaa, koska täällähän elokuu on siis Japanissa se, että kun on kesäloma, niin tietysti täällä sitten lastenleirit ja muut alkoi saman tien. Eli siis meillä oli aika paljon erilaisia leirejä, missä oltiin sitten mukana. Ja sitten syyskuu koitti, niin sitten meistä tuli virallisesti Kita-Osakan yhteistyölähettäjä ja meidät siunattiin siihen työhön. Ja siitä sitten ollaan pienin askelin lähdetty tekemään tätä työtä sitten enemmän ja enemmän. Tosiaan vähän tämmöistä raakaa niin kuin ajatusta siitä, että millainen tämä prosentit meidän työssä on, niin meillähän on siis noin 40% ehkä tätä Kita-Osakan seurakuntaa, mikä tarkoittaa nyt esimerkiksi tällä hetkellä sitä, että mulla on silloin tällöin saarnoja, niitä tulee olemaan enemmän ehkä kerran parissa kuukaudessa tai kerran kuukaudessa sitten tulevaisuudessa, mutta nyt ollaan aloitettu tämmöisellä aika kevyellä aloituksella, että mulla on itse asiassa ihan parin viikon päästä ensimmäiset saarnat sitten tuolla joulukirkoissa, että katsotaan sitten, että miten ne menee. Ja sitten me ollaan oltu myös englanninkielisen Jumalan palveluksen tähtiä, eli ollaan siis pidetty tämmöistä seurakunnan toivomaa Jumalan palvelusta, ehkä enemmänkin tämmöinen hartaushetki. He kutsuvat itse sitten Jumalan palvelukseksi, mutta eipä siinä oikeastaan niin kuin hirveän paljon Jumalan palvelusta ole. On siinä saarna ja muutama biisi ja sitten luetaan raamattua, mutta ehkä kun se kestää semmoinen 10 minuuttia, 15 minuuttia, niin sitten se ehkä on enemmän tämmöinen hartaushetki sitten normaalikirkon jälkeen, mutta siinä on nyt käynyt ihan mukavasti porukkaa, lähinnä semmoisia japanilaisia, jotka haluaa opiskella sitten englannin kieltä enemmän ja erityisesti ovat tykänneet sitten lauleskella yhdessä meidän kanssa. Sitten Kita-Osakan juttujen lisäksi me ollaan siis Kompassissa tämmöisessä nuorisotiimissä mukana. Me ollaan nyt sitä vähän promottukin tuossa meidän viimeisissä videoissa, mitä ollaan täällä Suomi-keräyksessä tehty. Eli siis Kompassin yhtenä ideana on se, että kun täällä Japanissa on eri kirkoissa voi olla ihan muutamia nuoria siellä seurakunnassa, niin kerätään ne nuoret yhteen, ettei sitten pääse sammumaan heidän pienet liekit sitten niissä omissa seurakunnissa. Että tehdään tämmöistä kokoavaa nuorten toimintaa. Eli se voi olla, että jossain alueella voi yksi seurakunta pitää nuorten illan, johon sitten kerätään kaikki lähellä olevat nuoret ja sitten on leirejä ja kaikkea muuta toimintaa, mitä sitten nuorten kanssa tehdään. Esimerkiksi tästä kohtaa ollaan lähdössä tämmöiseen pikkujouluun, johon on tulossa nyt semmoinen
70 henkeä perheitä ja pieniä lapsia. Ja esimerkiksi joulupukki tulee Suomesta vierailemaan, että katsotaan, miten sitten se homma menee. Ja sitten pienimpänä prosenttina on LKK, eli siis näin Suomi edustettuna ratikalla. Se on ihan hauskaa, että siis Japanissa siis TV:stä tulee tämmöinen ohjelma, missä vaan niin kuin hengataan. Joku on pitänyt kameraa ratikan kyydissä ja siellä mennään Helsingin katuja pitkin ja se on heidän kuvansa Suomesta monella, että tämmöinen ratikka on ja sitten kun ei kovin monessa kaupungissa kuitenkaan Suomessa ole, mutta heidän kuvansa japanilaisilla voi olla se, että Suomi on tämmöinen ratikkamaa, koska on tämmöinen yksi ohjelma, jossa sitä näkyy paljon. Mutta tosiaan siis tämmöistä, esimerkiksi tämä on osa LKK:ta, eli pidän yhteyttä teihin sitten siellä Suomessa. Ja nyt esimerkiksi tämmöisenä isona juttuna oli myös Suomi-keräysvideot, mitä me tässä tehtiin. Koska tehtiin tätä Suomi-keräystä, niin se vei multa aika paljon sitä lisää työaikaa, mutta se oli oikeastaan tähän alkuun aika hyvä, koska ei tässä niin paljon sitä perustyötä vielä ole kerinyt olemaankaan. No vähän ajatuksia töiden aloituksesta, tämmöisiä huomiokohtia, niin no kaikessa menee paljon aikaa. Jos Suomessa on tottunut siihen, että saarnaan 2-3 tuntia voi mennä, niin saarna Japanissa on sitten tämmöinen tällä hetkellä vielä 2-3 päivää. Eli yleensä jos mä vaikka aloitan nyt, no esimerkiksi tällä hetkellä kun mä teen saarnaa, niin mä oon tehnyt niin kuin puolet siitä tällä hetkellä ja sitten mä vein sen tuossa pari päivää sitten opettajalle ja tarkistettiin sitä ja katsottiin asioita ja sitten mä jatkan sitä sitten taas ensi viikolle ja sitten taas katsotaan yhdessä, että miltä se näyttää ja sitten oikeastaan viimeiset päivät meneekin siinä, että sitten harjoittelee vaan puhumaan sitä, että oikeastaan tämä ensimmäinen saarna on varmaan lähempänä 5 päivää kuin 3 päivää niin kuin sitten siinä, miten oikeasti tunteja voisi siihen laittaa. Ja sitten Japanissa tämmöinen mielenkiintoinen juttu on se, että täällä niin kuin todella tulee suhteet ihan ensimmäisenä. Että mä kuulin joskus Suomessa yhdeltä aloittelevalta D-business-kaverilta, että kun hän kiersi Aasian maita, niin hänellä meni tosi monta vuotta siihen, että hän vaan niin kuin loi ne yhteydet niihin ihmisiin. Ja sitten pikkuhiljaa hän sai vasta heitä tuotteita, kun sitten taas monessa muussa maassa se on saman tien vaan, että rahaa, yes, business pyörimään. Niin Japanissa on tosi tärkeää se, että saadaan niin kuin hyvät ihmissuhteet luotua ihmisten kanssa. Ja sen takia meille on painotettukin sitä aika paljon, että esimerkiksi Kompassissa nyt päätyönä on se, että me tutustutaan ja me opitaan ja yritetään niin kuin näyttäytyä siellä, ja että he voisivat tutustua meihin ja tietää, ketä me ollaan. Ja sitten sen jälkeen ehkä kutsuvat meitä sitten heidän seurakuntansa vierailulle. Ja viimeisenä on sitten kaikesta selviää. Eli aika paljon on ollut semmoisia näytön paikkoja tässä syksyn aikana. Mutta nyt ollaan huomattu se, että kyllä tästä niin kuin selvitään, että vaikka onkin vähän haastavaa, niin kyllä jokaisesta jutusta on selvitty ja tekemällä oppii. Ja sen takia ollaankin otettu näitä haasteita, koska se on paras tapa oppia ainakin meille, että ei meille se koulukirjan hakkaaminen päähän oikein hirveästi tee, mutta sitten kun vaan on paniikki ja pakko saada tehtyä, niin sitten se tulee tehtyä ja sitten oppii. Sitten tämmöisiä pieniä nostoja eri työjutuista. Tosiaan videokoulutusseminaarissa oli tämmöinen yksi iso juttu mulla viime kuussa ja oli tämmöinen aika yllättävä kutsu. Me oltiin siis videoimassa Palmujen kanssa yhtä Suomi-videota tuolla seminaarilla ja sitten sieltä rehtori tulikin kysymään, että no hei, että Petteri, että milloin haluat tulla opettamaan meidän oppilaita tänne pappisseminaariin. Ja no en kyllä todellakaan ajatellut aluksi, että olisin tekemässä jotain tämmöistä koulutusta vielä ensimmäisen puolen vuoden aikana, kun on töitä aloittelemassa, mutta sitten tuli semmoinen fiilis, että no mikä jottei, että lähdetään testaamaan, että miten tämä voisi toimia ja mulla on ollut aika paljon ideoita siitä, että mitä tämä työ voisi olla. Mähän olen aika paljon Suomessakin tehnyt erilaisia videokoulutuksia seurakunnille ja erilaisille niin kuin, toimijoille siinä ajatuksessa, että voisi niin kuin, helposti lähteä tekemään. Eli siis vaikka omalla puhelimella, ei nyt ehkä ihan millään vanhalla Nokialla, mutta kun on vähän niin kuin pystyy kuvaamaan ja on vähän tehoa puhelimessa, niin onnistuu. Ja sitten myös editoinnin voi tehdä sillä puhelimella. Ja lisäksi tarvitaan sitten vain lähinnä, että on hyvät mikit ja valot. Ja toki valonlähteitä löytyy muitakin kuin
esimerkiksi mullakin on tässä nyt suoraan LED-paneeli tähän, niin näyttää varmasti hyvältä, kun tää olisi muuten tämmöinen pimeä nurkka, missä mä teen tätä videota, mutta sitten mikit on oikeastaan kaikkein tärkein osa videon tekemistä, koska jos sulla on video, jossa on kuva vähän huono, ei niin kaunis, mutta on hyvä ääni, niin sit on helppo kuunnella ja se on niinku katsottava. Mutta sitten jos sulla on toisinpäin, että ääni on ihan hirveä, mutta on ihan täydellinen kuva, niin se voi silti mennä, että on pakko painaa raksia, koska ei niinku korvat kestä kuunnella sitä. Ja tavoitteena tällä videotyöllä ja kouluttamisella on se, että seurakuntalaiset innostuisi tekemään näitä juttuja. Et varmaan aika monesti papit voi seurakunnissa olla vähän iällä, niin ei nyt ensimmäisenä heitä odoteta sitä, että ehkä jotkut haluaakin tehdä videoita, mutta että saataisiin niin seurakunnista nousemaan semmoisia vapaaehtoisia, jotka haluaisivat vaikka olla tekemässä seurakunnalle erilaisia videoita. Ja evankeliointityökalu mun mielestä ihan ehdoton, että tällä pystyy niin kuin tuomaan mun mielestä ihan eri tavalla sitä kristinuskoa ja niitä ajatuksia niin kuin ihmisille kuin ihan vaan kirjoituksella, koska tässä pystyy välittämään paljon enemmän tunteita ja samalla tavalla myös tuoda kirkkoa lähemmäs. Jos vaikka miettii joku, että olisi kiva käydä Jumalan palveluksessa, mutta jännittää, niin jos onkin joku video, missä voi nähdä, että se onkin ihan normaalin näköistä, että ei ole mitään hätää. Ja hauska juttu on se, että nyt keväälle on sitten tulossa lisää koulutusta, eli siis sitten multa Raamattu-seminaari kysyi vähän myöhemmin, että haluaisinko tulla pitämään ihan tämmöistä kurssia huhti-toukokuussa, eli kerran viikossa sitten käytäisiin niin media-asioita läpi, että se oli ihan mielenkiintoinen kutsu ja no, olen sanonut siihen kyllä. Kyllä varmasti paljon työtä tulee vaatimaan, mutta kuten tuossa äskenkin totesin, että tekemällä oppii, niin ajattelin ottaa tämmöisen haasteen nyt sitten keväälle, että lähdetään sitten opettamaan ihan tuolla Raamattu-seminaarissa. Että se on vähän eri seminaaria, eri oppilaat, mutta tosi mielenkiintoinen tehtävä. Sitten vähän Joannan puuhista. Meillähän siis tosiaan sanottiin Kompassilta, että otetaan vähän tällainen rauhallinen aloitus ja katsotaan, että miten juttuja saataisiin tehtyä, niin Joanna kuitenkin ajatteli, että no kyllä on pakko päästä jotain tekemään ja sitten lähti tällä tanssikärjellä, niin kun se on semmoinen asia, missä niin kun ei tarvitse hirveästi vielä olla kieltä, mutta voi ottaa niin kun kaikki omat taitonsa siihen mukaan, niin se oli semmoinen helppo tapa lähestyä. Ja nyt sitten Nishinomiassa ja Shiojakitassa on sitten tunnit tällä hetkellä. Lähinnä vetää sinne tyttöjä mukaan, mutta siis Nishinomiassa on joka viikko ja Shiojakitassa on joka toinen viikko. Ja muutamat uskaliaat pojatkin ovat käyneet kyllä kokeilemassa, mutta ehkä huomaa, että siinä on vähän semmoista niin kuin, en tiedä miten se niin kuin menee täällä Japanissa ja nähdäänkö niin kuin enemmän tyttöjen juttuja tanssiminen, mutta joku poikakin kysyi, että voisiko yksityistunteja saada, mutta sitten ei kuitenkaan halunnut ryhmätunnille tulla, että jännittikö sitten ehkä se leima, mikä siitä voi tulla. Että Japanissahan on tosi vahvasti tämä niin kuin tytöt ja pojat ajattelu, että ne on niin kuin hyvin erillään myös kouluissa ja muualla. Mutta erityisenä tämmöisenä ilonaiheena on tyttö, joka kutsui sitten ystävänsä koulusta mukaan tänne tanssitunnille ja sitten tuossa, oliko se nyt viime viikonloppuna, niin ensimmäistä kertaa tämä kaveri tuli sitten tanssituntien lisäksi myös seurakuntaan vierailemaan. Tai siis kun se on seurakunnassa ne tanssitunnit, niin on käynyt seurakunnassa, mutta tuli Jumalan palvelukseen ekaa kertaa ja oli mukana sitten lasten pyhäkoulussa. Ja sitten myös tämän lapsen äiti tuli vierailemaan sitten, kun meillä oli ensimmäisiä adventikirkkoja, niin se oli tosi kiva juttu. Sitten musiikkityö. Siinä onkin nyt jäänyt jotain vanhaa höpistystä, en saanutkaan tuota, mutta koska tässä nyt idea oli se, että ei leikkailla turhaa, niin pysytään otsikossa musiikkityö, unohtakaa Osaka-trippi, se on vanhoja höpinöitä siitä. Mutta siis idea on siis meillä ollut se, että meillä on vähän musiikkia pidetty taustalla nyt, kun ollaan tänne Japaniin tultu, mutta nyt pikkuhiljaa käynnistellään juttuja ja halutaan olla tekemässä. Ja ollaan nyt lähinnä tehty joulukeikkoja, että parina edellisenäkin vuonna ja nyt sitten tänä vuonna on muutama enemmän. Ja sen lisäksi olisi tarkoitus, että voisi myös nuorisotyössä käyttää, eli ehkä jotain semmoista niin kuin nuorten näköistä, lasten näköistä keikkaa, johon olisi helppo kutsua seurakunnan lähellä asuvia perheitä ja lapsia ja nuoria. Ja katsotaan, miten se lähtee sitten, niin kuin, miten se lähtee onnistumaan, mutta se olisi tosi kiva työ.
No vähän vielä ensi vuodesta Kompassissa tosiaan nuorisotyön seurakuntavierailut. Nämä on sellaisia juttuja, mihin meitä voi kutsua, ja nyt ensi vuodesta on ideana se, että meillä on jo muutamia sellaisia vierailuita, joihin ehkä mennään jo ihan yksin, että ei ole sitä aina jotain työntekijää siellä paimentamassa. Sitten tämä mediakoulutus Raamattuseminaarilla on mulla, Joonalla tanssityöt jatkuu ja ehkä tätä musiikkityötä sitten myös. Ja Kita Oosakassa sitten saarnat jatkuvat mulla ja sitten tämä englanninkielinen Jumis ja Joanna tosiaan pitää pyhäkouluja usein silloin, kun mulla on saarnavastuita. Ja sitten myös Raamattu ja rukouspiiri on semmoinen juttu, missä mä oon erityisesti yrittänyt käydä aina kerran viikossa, että siinä pääsee hyvällä tavalla niin kuin oppimaan sitten käytännössä sitä japanin kieltä, kun päästään Raamattua selailemaan. Mutta matka tosiaan jatkuu. Ja tässä nyt vielä lopuksi näkyykin Instagramia ja Facebookia, että jos ette niissä vielä ole meidän kavereina, niin tulkaa ihmeessä seuraamaan. Mutta tässä oli nyt ensimmäinen matsahetki ilman matsaa. Ensi kerralla pitää hommata matsatkin vielä mukaan, mutta katsotaan miten tämä lähtee tästä kehittymään. Ja kiitos sulle paljon, että olit tässä viettämässä tämän hetken mun kanssa. Nähdään taas, moi moi!